Isä, Kulta, mitä siinä tapahtui silloin? tuu istumaan isän viereen. Mä pelästyin. Mutta sä teit mulle ihanan isänpäiväkortin. Se oli vähän myöhässä. Päivän vaan. Mä pelottaa kaikki, mitä tuolle tapahtuu. Miten niin? Kaikki tietää se. Kaikkiaan tietää kaiken susta. Eihän sitä pelätä tarvitse. Susta oli kuva lehden kannessa kioskilla. Ja tytöt sanoi, että toihan on sun isä. Ja mä sanoin, että ei, mun isä on Olli Snell, tietokoneekspertti. Ei siinä kuule mitään, jos joutuu isäänsä häpeämään. Vaikka se tuntuukin lapsena niin pahalta, kun joutuu häpeämään itseänsä. Se vasta hirveää on, kun joutuu itsensä kieltämään ja valehtelemaan toisille olevansa parempia, kokonaan toisenlainen kuin on. Oot se joutunut? Vähän koko elämän. Eikö se ole valehtelemista? On se. Siitä tulee paha mieli. Niin tulee. Ja pelko. Mikä siinä on pelottavaa? Se, että vain itse tietää, minkälainen on. Ja siksi joutuu olemaan niin paljon yksin. Siksi me ollaan näin. Niin. Mut siinä kortissa, siinä oli kiva kuva. Mä piirsin viimeksi lapsena linnun. Kun saisi olla lapsi. Miten kauan? No ikuisesti.